Muut meni tuonne kauppaan, äiti meni koiran kanssa lenkille. Ja me olemme siis matkalla mökille, mutta sitä ennen pysyttiin kauppaan. Ja tää on siis tällainen K-Market. Ja tässä sitten pysähdyt. Ja mä odotan täällä autossa, mulla on ikkuna auki. Ja sitten mennään mökille. Ja kello on tällä hetkellä 17.12. Nyt olemme täällä mökillä. Kello on 26 minuuttia yli 5. Mökille saavuttu tosiaan sisällekin asti. Ja tänään meillä on ruokana. Peruna ja makkaraa ruokan tänään. Matkustusväsymystä tällä hetkellä. Tässä pikkuveli pelaa pasianssia ja hänellä soi päässä hyökyaalto. Joo, tänään suunnitelmissa pikkuvelillä on. Mitä sun suunnitelmissa on? Ajattelin ainakin muita. Onks muuta? Ei, oikeesti. Tää on ensimmäinen kokonainen päivä mökillä. Ja saa nähdä, mitä me tänään tehdään. Ja tässä lähellä on grilli. Niin. Mä en tiedä, että käydäänkö me siellä hakemassa ruokaa vai syömässä. En tiedä. Tässä vähän on yksi grilli, mitä mä haluaisin kokeilla, että olisiko siellä hyvää hamppariä. Niin, katsotaan. Mennäänkö sinne tänään? Mitä kello? 10:11. Olemme olleet täällä ulkona. Äiti on lukenut Paula-kirjaa. Äiti leikkii tuolla Moonan kanssa. Ja pojat on menossa uimaan, eli iskä ja pikkuveli. Pikkuveli on jo tuolla. Meppä nyt sinne. On kylmää. No. Se muuttuu lämpöiseksi, kun sä meet sinne. Aika matalaa pitkä. Se on hyvä. Tässä on meidän. Niin, sinä. Katsoitko se, mitä pojat tekee? Tuolla ne heittelen alle puhpalloa. Isä ja pikkuveli lähti käymään kaupassa ja äiti lähti käymään Moonan kanssa lenkillä. Tässä mökin lähellä. Mä oon ollut tässä puhelimella jonkun aikaa ja kohta laitan sen latuuksiin, kun isä ja pikkuveli tulee kaupasta, niin varmaan silloin. Ja olin tosiaan ulkona tossa hetken. Ja sitten tulin tänne sisälle sadetapakoon, joka ei sitten ollutkaan heti kun mä tulin sisälle, niin ei ollutkaan sadetta, mutta sitten alkoi satamaan, mutta sitten se loppuu. Mun käsityksen mukaan sade on nyt loppunut. Ostetaan karkkipussi. Kaksi sellaista pientä niin kuin kirpeä TV Mix-pussia. Siis ne on ihan parhaita. Ja ne on gluteenittomia karkkeja, joten se on ihanaa, että mun ei tarvinnut luopua niistä, kun mä
vaihdoin gluteenittomalle ruokavaliolle. Niin mun ei tarvinnut luopua niistä karkeista, joka on ihanaa. Me täällä kuunnellaan musiikkia pikkuveden kanssa. Kello on tällä hetkellä minuuttia vailla 12. Ja mä lähden tänään käymään mummilassa. Mä lähden 8 sinne. Ja sitten me ei tiedetä, että lähdetäänkö perjantaina takas täältä mökiltä. Vai ollaanko koko viikko. Ja mun allergia. Niin sen takia mun silmä näyttää tältä. Koska niinku tänä kesänä tää on ollut tosi punainen, tosi turvonnut, mut viime kesänä muistaakseni tää ei edes ollut näin paha. Ja tää on tullut pari kesää sitten vasta. Et muistaakseni, no on siitä useampi kesä, mut muistaakseni kun mä olin 5 tai 6 luokalla, niin oikeesti jos ei vielä pahempi, niin samanlainen kuin nyt. Et se on niin... Ei kun oli se pahempi. Et se on niin punainen, kun ikinä voi olla. Ja että se on niin turvonnut. Ja että se näyttää tältä. Ja vielä pahemmalta. Yhtäkkiä mulla on tullut allergian lisäoireena. Tällainen. Mutta tänään on satanut jonkin verran, että nyt on ainoa sellainen sadeton hetki. Ja nyt käyvät Moonan kanssa pidemmällä lenkillä. Kun nyt on sadeton hetki, kuunnellaan musiikkia. Nyt mummi ja ukki tuli tänne mökille. Ja kohta sitten lähdetään kohti mummilaa. Kiva käydä mummilassa. Myös tässä mökkiaikana. Yeah.
paljon vähän, okei? Okay?